tykkäät sä saunaa? Joo. Saunassa on lämmin. Joo, siellä on vähän hämärää. Sitten sinne voi rauhoittua. Ensin peseydytään. Mennään sinne lauteille. Heitetään löylyä. Noin välissä aina vilouttelemaan. Välillä viihdutaan. Tullaan saunasta pois ja peseydytään. Tämä sauna on tässä ollut 50 vuotta kohta ja tässä on meitä neljä sukupolvea. Varmasti sauna lämpiää melkein joka päivä, kun täällä ollaan. Ja tästä me saadaan vähän polttopuuta. Puullahan lämmitetään tätä ja mökkiä. Ja esimerkiksi me tänne ei ole haluttu sähköjä, että täällä on niinku vain niinku kynttilä ja öljylampu valossa. Että tämä eroaisi kaupunkiasunnosta. Kyllä mä välillä käyn ihan yksiksenikin saunassa ja lämmitän saunan, mutta useimmiten mä teen sen lämmityksen joko isän tai äitin kanssa sitten yleensä perheen kanssa käyvän saunassa, että se on semmoinen mukava hetki. Suomalaisethan saunoo aina, voisiko näin sanoa, kesäisin saatetaan käydä vaikka joka iltakin, talvisin sitten ehkä vähän harvemmin, mutta semmoinen yleisin saunapäivä on lauantai. Tämmöisessä vuotuiskierrossa tärkeimmät juhlapyhät, joulu ja juhannus erityisesti on semmoisia, mihin valmistaudutaan sitten saunomalla. Ehkä sitten myös joku ensimmäisten saunavihtojen teko sitten alkukesästä ja tämmöisiä. Saunassa juhlitaan paljon polttareita. Varsinkin naiselle niin polttarisaunaan liittyy tosi paljon erilaisia lemmennostatustaikoja. Pestään pois kaikki entiset sulhaset, että ollaan valmiita uuteen liittoon. Että se on tosi kiinteä osa suomalaista juhlakulttuuria. Saunominen on hirvittävän tärkeä osa sitä yhdessäoloa, kun lähdetään kavereiden luokse tai ystävien luokse, niin mennään sen saunaan. Siellä keskustellaan ja puhutaan halki asioita ja käydään niin kuin yhteiskunnan polttavia juttuja läpi. Et kyllä se on niin kuin mun mielestä on todella tärkeä juttu. Ja niin kuin tiedetään, niin siellä on tehty ehkä jopa valtiollisia päätöksiä. Se on joku semmoinen niin kuin avoin, rehellinen tila. Missä ihminen niin on aika, ei ole mitään syytä olla mitään muuta, mitä on. Ja saunassa kaikki on sillä lailla samanarvoisia, koska mehän ollaan kaikki ihan samannäköisiä sit kuitenkin saunan lauteilla. Että tosi erilaisetkin ihmiset voi saunoa keskenään. Kaikki suomalaiset edustavat saunomiskulttuuria. Jokaisella on oma tapansa, oma perinne. Voidaan sanoa, että jokainen on saunomisen asiantuntija. Saunoja on niin monenlaisia. Pienestä kerrostalosaunasta isoon, sähkösaunasta savusaunaan. No, jotkut arkeologit on sitä mieltä, että ne ihmiset, jotka tuli Suomen niemelle asumaan, niin heillä oli sauna mukanansa, että ensimmäiset on ehkä saunonut täällä jo 9000 vuotta sitten. Et niin moderni maa kuin me ollaan, niin meillä on tuommoinen tuhansia vuosia vanha perinne elinvoimaisena ja katkeamattomana. Saunominen on niin kuin sillä tavalla pyhä, että se on maailmanläheistä, maanläheistä. Että siellä niin kuin kohtaa itsensä ja sellaisen rauhaisen elämän ilon. Ja just tämä niin kuin paljaus, joka saa olla saunassa. Niin se on niin luonnollista, että tavallaan siirtyy uudelleen ihan niin kuin luonnon helmaan. Ei ole häpeää, eikä ole stressiä, eikä ole mitään pingottamista. Ja todellakin siis sauna on elämä. Yleensä ensimmäisiä asioita, mitä ihmiset haluaa tietää, minkälainen löyly siinä saunassa on. Tuo löyly on yksi tärkeimmistä asioista. Etenkä se, että saunassa täytyy luoda löylyä, eli heittää sitä kiukaan, se on ehdoton juttu.
Löyly hyväilee siellä lauteella. Ensiksi vähän lyöden kiprakasti, sitten se valuu pikkuhiljaa pitkin ihoa ja siinä on hyvä olla. Ja siellä kuulee kivasti, kun se vesi menee sinne kiukaaseen. Se kuulostaa ihan niin kuin vesisäteeltä. I like the feeling when I go to sauna and get really hot and then I go out and I get cold. Sometimes when it's really cold outside, freezing, I just quickly go to take more lulu than coming out. This is kind of like eating something very salty and something very sweet together. Ja talvella se on vielä niin kuin huikeampi kokemus, koska siinä on tavallaan siinä on se suuri ero siis lämpötilasta plussata astetta ja ulkotila voi olla se miinus 20. Se fiilis, se on euforia. Euforia fiilis. Natural high. Tässä on Freija. Freija 4 kuukautta. 4 kuukautta on varmaan ihan hyvä ikä aloittaa saunominen. Varovasti kun aloittelee, ei ota hirveät löylyjä eikä pitkiä löylyjä, niin pystyy tuoda myös vauvan saunaan. Tiedätkö, miten sä oot oppinut saunomaan? Kun sä olit vielä mun mahassa, niin sit mä vihdoin mun mahaa, niin sä kuulit saunomisen ääniä. Ja sitten kun me muu perhe oltiin saunassa, löylyssä, niin sä olit ihan pienenä vauvana alalauteilla sylissä. Nämä lapset tässä on käynyt siinä 4-5 kuukauden ikäisestä asti saunassa. Nyt nuota ei ole välillä keskenään. Niin. No. Okay. Välillä pidempään kuin itse. Mun mielestä tuntuu, että tämän päivän nuoret on ottanut kyllä tosi omakseen sen kulttuurin täällä. Ja mielellään myös jakaa sitä eteenpäin, että meillä on kaikilla rakkaita muistoja saunomisesta. Me halutaan myös opettaa meidän lapsille saunomista. It's already became part of my life because when I don't come to sauna, I feel like I miss something. No, yhteen aikaan se oli, että täällä hävisi paljon saunaa. Nyt tämä saunakulttuurihan on leviä. Nythän rakennetaan joka puolelle saunaa, yleisiä saunaa. No nykyään mä ajattelen aika paljon sellaista niin kuin terveydellistä aspektia kanssa. Mä yritän saunaa 2-3 kertaa viikon aikana, että sydän pysyy terveenä ja mieli pysyy seesteisenä ja että kolotukset helpottuu. Ja se lukee tuolla alhaalla, se on köyhän miehen apteekki. Tänne voi tulla vaikka niin kuin millaisen niin kuin raivon vallassa, siis suoraan töistä ja se jotenkin vaan se niin kuin mä aina hukkaan ne tänne jonnekin sen niin kuin pahan mieleen. Läsnäolon niin kuin syvä kokemus. Ja saunan jälkeinen tila on sellainen, niin kuin sanotaan, meditaation jälkeen, että on sellainen sisäinen hymy itsellä. Että musta tuntuu, että se on niin kuin se just se terveeksi tekevä vaikutus, se positiivisuus, mitä siitä tulee. Se prosessi on niin kuin se mystinen prosessi, jota ei oikeasti voi sanallistaa. Se pitää kokea. Kannattaa sauna. Mä ehdotan ainakin saunomista monelle. Minkä takia? Siinä yhdistyy rentoutuminen ja voi unohtaa kaikki asiat. Kaikki päivän asiat. Voit elää sitä hetkeä, mitä elät sillä hetkellä.